Terve! Meikäläinen haki taas vähän leffoja ja siinä se pinkka on. Tuolle pöydällä paljon lisääkin, mutta tällä kertaa mä käyn läpi vain yhtä julkaisijaa, koska niin kuin tässä kasassa, mitä mä hain, niin sattuu olemaan poikkeuksellisen paljon kaikkien keräilytten rakastamaa teknofilmiä. Joten käydäänpä nyt tämän kertaisen satsin teknofilmit tässä videossa läpi, koska ne ovat hyviä julkaisuja ja tässä on taas poikkeuksellisen paljon hyviä leffoja. Ensimmäisenä siis Terence Hill ja Bud Spencer elokuvassa God Forgives, I Don't. Joo, eli teknofilmihän on aika haluttu julkaisija, koska siis nämä kannet ei ole ikinä. Ne on aina englanniksi ja niissä ei ole juuri mitään kuin kuvia ja ei ole mitään takakansitekstiä. No siinä nyt onkin takakansiteksti, mutta siis kuten näette, se on englanniksi. Eli nämä saattaa olla niin kuin aika lailla ensimmäisiä semmoisia julkaisuja, mitä Suomessa on julkaistu. Tai siis en nyt tarkoita ensimmäisiä julkaisuja, mutta niin kuin siis tämmöinen ensimmäinen ehkä isompi levittäjä. Ja siis niin kuin tämähän on ymmärtääkseni tämä on UK:ssa ja Pohjoismaissa levittänyt samalla kansilla samoja leffoja. Eli niin kuin siinä mielessä, siis tekstit on suomeksi, mutta näitä on julkaistu niin kuin samanlaisena eri maissa. Mutta niin kuin vanhoja, kun perkeleet ovat nämä kasetit ja haluttua kama. No niin, siinähän on takakansi teksti ja sitten Perfect Killer, Lee Van Cleef. Kyllä, kyllä, John Ireland. Vaikuttaa aika kovapintaiselle pätkälle. Kyllä, Perfect Killer. Eli siis toistaiseksi meillä oli tässä niin kuin Terence Hill ja Bud Spencer ja Lee Van Cleef, niin kun, ja sitten tämä on tämmöistä harmaakantista sarjaa, eli mikä poikkeaa sitten tästä mustakantisesta. Eli siinähän on, The Fighting Fist of Shanghai Joe, no niin, Klaus Kinski, Karate Westernissä, erinomainen filmi, ja tässä mä otin nämä mun olemassa olevat teknofilmit, eli nyt tähän muuta löytyi ennestään jo, Fighting Fist of Shanghai Joe, mutta niin kuin kuten kuvasta näkee, tässä on kopiokannet, mutta niin kuin yes sir, nyt sieltä tulee kyllä ihan aidoilla kansilla, mutta niin kuin kuitenkin tämä on poistolootasta, tämä aikaisempi oli aikaisemmin ostettu ilman koteloita ja mä sain jostain nämä kannet sitten niin kuin saisi kannin siitä. No ihan sama, mutta kuitenkin loistofilmi, Karate Western, Klaus Kinski on pahiksena ja kyllähän siinä. Oliko tässä se, missä se löi härältä pään tohjoksi? Taisi olla se, missä se härkä kaatui, kun toi karateka löi sitä, mutta niin kuin, eipä sitä sen enempää. Oi, Yeti sitten. Ai. Skiese Fiction elokuva, Yeti. Tää on niin kuin siis, vittu. Siis jos tykkää trash-elokuvasta, niin siis aivan varmasti rakastaa tätä, koska siis tää on niin huonosti tehty ja niin typerä elokuva, että niin kuin siis sitä on vaikea kuvailla. Siis tää pitää niinku oikeesti nähdä itse, jotta sen voi uskoa. Niinku siis, jos vaan jostain saatte Yetin käsinne, niin katsokaa ihmeessä. Sehän on italialaista tuotantoa ja niinku lähdetty vähän apinoimaan King Kongia ja tällä. Ja siis siinä on niinku maailman huonoimmat visuaaliset efektit. Siis ne ei ole edes yrittänyt. Ne ei ole oikeasti. Filmin tekijät ei ole. Vittu ne ei ole. Siis sille, että niinku monsterista näkyy läpi. Siis onko se niinku haamu, se hologrammi vai mitä? No anyway, sieltähän se löytyi. Nyt on kaksi kappaletta jetiä, että niinku tuplat saatavilla. Oi, näitä pitäisi olla sata. Sekään ei riittäisi. Ja sitten hei taas tuplakappale, The Tiger from the River Kwai. Muistaakseni, mä katsoin tämän kesällä ja tää oli kyllä hämmentävän heikko elokuva kyllä, mutta siis edelleen taas on Karate Westernistä kyse. Mikähän tää tämmönen trendi jossain, ei näitä nyt kauheasti ole tehty Karate Westerniä, mutta niinku tässä on Karate Westerniä, enkä kyllä voi sanoa, että niinku parhaimmasta päästä. No mutta totta kai sitäkin pitää kaksi kappaletta olla, eihän siitä pääse mihinkään. Mutta siis jos pitää Karate Westerni katsoa, niin kattokaa paljon mieluummin The Fighting Fist of Shanghai Joe. Se on parempi elokuva ja siinä on enemmän goreja, enemmän karate ja enemmän kaikkea. Vittu se on hyvä! Mutta joo, en mä nyt totakaan lähde haukkumaan. Hei. 4 billion in 4 minutes. No mikäs tää tämmönen on? Antonio Sabato ja John Richardson. Richard Sohn, okei.
hei, tämä näyttää haiskahtaa vakavasti italialaistuotannolle. Ja siis niin kuin, okei, ilmeisesti joku tämmöinen ryöstöleffa. En tiedä tästä mitään, mutta niin kuin, ei nyt ole todellakaan mikään niin kuin ihan yleisin kasetti toikaan. Kyllä niin kuin, siis niin kuin harvalta löytyy semmoinen. Ja mikäs tämä tämmöinen sotafilmi on? The Dirty Damn Busters. Those Dirty Damn Busters. Vittu, ne on kyllä likaisia. Ne ei kyllä käy ikinä suihkussa. Ne vaan räjäyttelee patoja, saatana. Oni, Klaus Kinski, onko tässä? No on, Richard Harrison, siis tässäkin oli, se oli John Richardson, mutta Richard Harrison ja Klaus Kinski tässä loistoelokuvassa. Siinähän Klaus Kinski pulttelee tupakkaa varsin rentoutuneesti täällä takakannessa, mutta niin kuin tässä hyvä esimerkki siitä, että niin kuin ei ole juuri mitään, kauheasti kyllä niin kuin selitetä tästä leffasta. No, mutta siinä on Nikkesi lyönyt tarran siihen ja on se, että vittu, pistetään Dirty Damn Busters hyllyyn ja sitten saadaan niin kuin saatanasti kauppaa aikaiseksi. Ja erittäin hyvä strategia se kyllä. Mafia-leffa, The Masters. No niin, okei, kansi on niin kuin, melko tylsä. Tässä niin, no, mafia-leffa lukee tossa, mutta niin kuin, en mä tiedä, onko tämä mafia-leffa. Tämä näyttää niin kuin, ihan joltain sotafilmiltä, mutta enpä mene sanomaan, koska niin kuin, tästä on hyvin vaikea sanoa tästä, koska niin kuin, kansi ei juuri kerro yhtään mitään, paitsi sen, että siinä on Franco Nero ja James Mason ja Jennifer O'Neill. All right. The Masters. No niin. The Last Round. No niin, nyt päästään tähän harvinaiseen osastoon. Joo. Ilmeisesti puhutaan krime-elokuvasta, no niinhän siinä sanotaan, mutta niin kuin italokrimestä tarkemmin ottaa, jos puhutaan, niin tässähän sitä on. Nämä on niin kyllä semmoisia leffoja, nämä justiin teknofilmin, että niin kuin, ei näistä nyt oikein pysty kertomaan kauheasti mitään, ellei olisi perehtynyt asiaan, ellei olisi katsonut leffoa. Mutta niin kuin, mä en ole näitä niin kuin oikeastaan mitään nähnyt, paitsi nämä tuplakappalet, mitä mä tässä ylpeänä esittelin, niin. En tiedä tästä mitään, mutta hieno kansi. Todella hieno kansi. Ja. Pitää ottaa oikein semmoinen teknofilm-ilta ja katsolla näitä kaikki. Ja sitten taas harvinaista herkkua. Last Chance. Fabio Testi ja Ursula Andres. Joo. Adventure. Oho. Jaha. Ja siellä on heti tissiä kannessa. Niin sitä pitää. Loistavaa settiä, kyllä. Ja joo. Edelleen. Katso edellinen vastaus. En tiedä näistä mitään, mutta niin kuin hyvältä vaikuttaa. Ei todellakaan niin kuin kävele joka päivä vastaan. Tässä on huvittava kansi. Tämä on viimeinen näistä. Suppose I break your neck. No, mitäs jos murran sun niska? No mitäs sitten? Niin, no siinähän murrat sitten. Potkaisee äijää perseeseen ja äijä lentää pää edellä ilmeisesti ämmän perseeseen. Mitä toi yksi äijä tekee? En mä tiedä. No, siinähän on. Tässä on, tämä on joskus nähnyt ja tämä mulla joskus olikin ja siis tämä oli niin tyhmä silloin, siis nuorena ja tietämättömänä hankkiuduin siitä silloin eroon ja se oli elokuva-aitassa niin 60 markkaa ja siinä taisi olla just tämmöinen kirjoituskoneella kirjoitettu tämmöinen kuvaus. Tämähän on harvinaista näille, okei. Suppose I break you, niin sekin on kirjoitettu väärin, I on pienellä. No niin, tarkastan joo. Vauhdikkaalle tarinalle. Joo, no, ei tää kyllä muistaakseni mikään älyttömän vauhdikas ollut, mutta niin kuin, siis todella hieno kansi. Ja hei, on mainittava, että näissähän monessa oli kunnon molokannet. Minä pidän molokansista. Ennen mä vihasin niitä, mutta nyt ne on kyllä niin kuin mun mielestä niin kuin tämmöisiä pitäisi niin kuin VHS-kannet juuri olla. Eli siis tämmöisiä todella paksuja, niin kuin tässä näette Yeti. Yeti ja Damn Boostersit, niin siis noissa on niinku oikeasti aitoa tunnelmaa. Noin. Kyllä niinku ennen vanhaan osattiin niinku kunnolla paketoida näyttävästi niinku myynnissä olevat leffat, tai siis vuokralla. Joo, se oli sitä aikaa, ja nyt on tätä tylsää Blu-ray, DVD, suoratoistoaikaa, ja sitä minä en pidä yhtään. Mutta tuolla on hei, lisää kasetteja, paljon on lisää kasetteja, huomenna tulee lisää ja pian tulee varmaan ehkä semmoinen tosi megapaketti. Ja niistä sitten käydään tässä tulevissa videoissa läpi, että kyllä täällä materiaalia riittää yllin kyllin, älkää huolehtiko siitä. Mutta nuo te näette ensi kerralla.